Okei, tässä on Megaronsku ja nyt mä näytän mitä lataa Amnesian Custom Storea. Aluksi te menette siihen niinku linkkiin, minkä mä otan kuvaukseen. Sitten vaan paatte tästä. Ja sitten otatte, että se lataa. Noin. Sitten voitte siirtää sen vaikka tonne. Ja sitten menette tänne. Sitten menette tietokone. Paikallinen levy. Program Files 86. Sitten täällä on Amnesia. Sitten Redist ja Custom Stories. Ai niin, te tarvitsette sitten WinRARin. Ja sitten avaatte tän. Ja nyt mä teen tästä tälleen, kun tässä on tälleen. Sitten vaan teette kansion. No sitten vaikka sitten siirrätte nää sinne. Noin. Mut jos nää on sit valmis kansiossa, niin sitten vaan siirrätte ne niinku tänne. Mut noin. Sitten avaatte Amnesian. Sitten mä nyt näytän, että tää toimii. No sit se on täällä. Sitten vaan voitte tästä starttaa sen. Mut joo, jos te tykkäsitte, niin tilatkaa ja tykätkää tästä videosta. Se on moro!